No niin, meillä olisi päivä sitten siinä vaiheessa, että me ollaan kuultu useampi puheenvuoro, ollaan saatu katsoa asiaa eri näkökulmista ja mä luulen, että meillä on jokaisella jotakin viemistä täältä, kun me lähdetään. Itse mulla päällimmäisenä mielessä on sellainen monialaisen työn tekemisen tärkeys. Ja oikeastaan mä kysynkin nyt, että mitä Marja, sulla on päällimmäisenä mielessä? No, mulle jäi päällimmäisenä mieleen se lapsi ja sen lapsen kohtaaminen ja sen suhteen luominen siihen lapseen, että siitä se lähtee. Mutta mitenkäs Tanja, mitäs sulle jäi? No, mä ajattelen jotenkin sit vanhempien kanssa tehtävää työtä, että me ollaan paljon puhuttu siitä noissa meidän Kymenlaakson lastensuojelun eri työryhmissä, että miten ne vanhemmat. Että jos lapsi on sijoitettu sinne laitokseen, niin usein voi olla, että sinne vanhemmat pärjäilee siellä sitten kotona tavallaan ja kuitenkin ajatuksena, että lapsi voisi palata sinne kotiin. Niin jotenkin se vanhempien kanssa työskentely, niin se on jotenkin se ehkä mihin pitää panostaa entistä enemmän. Joo. No nyt me oltiin vähän kärpäsinä katossa noissa teidän yhteisön kokemuspelissä, niin olisi kiva kuulla vähän teidän ajatuksia nyt siitä tälleen yhteisesti. Et mä kävin tässä parin eri ryhmän pelejä kuuntelemassa, niin siellä oli aika intensiivisiä keskusteluja ja syvällekin meneviä. Niin mielellämme nyt kuultaisiin vähän, että minkälaisia ajatuksia teille jäi tästä pelistä. Ja yleensäkin tästä päivästä, että et mitä teille jää tavallaan nyt sitten kotiin ja omiin yhteisöihin viemisiksi tästä päivästä. Eli sana on nyt ihan vapaa. Kuka haluaa aloittaa? Ahaa, kiertämään. No ainakin tämä peli oli ihan uusi juttu mulle ja sitä varmaan kehitellään siellä meidän työyhteisössä vähän semmoiseksi, että sitä voi lapsetkin pelata. Että siellä oli pikkasen semmoista sanastoa, mitkä ei varmaan ihan kohta ja aukea noille lapsille. Ja sitten mulle jäi mieleen se tosiaan, mikä minusta oli hyvä pointti tuossa, mikä tuli esille, että kun vanhemmat tulee ensimmäistä kertaa käymään, niin kuunneltaisiin tosiaan sitä heidän hätää ja sitä heidän niin kuin murhetta, eikä alettaisiin vaan niin kuin suoraan paukuttaa näitä meidän sääntöjä ja ohjeita ja muita asioita, että pysähdyttäisikin niin päin heidän kohdalla. Kiitos. Mennään seuraavaan pöytään. Kuka haluaa täällä kertoa vähän ajatuksia? Mulla jäi nyt ehkä eniten mieleen se, että mietin ja siepata sen minun kirjani idean nyt mukaan ja vie sen ainakin oma ohjattavani. Kiitos vaan siitä vinkistä, mutta kiva päivä on ollut ja kiva on ollut kuulla, että on vähän samankaltaisia haasteita ja toisaalta taas tosi moni asia on hirveän hyvin minusta kuitenkin täällä meillä Kymenlaaksossa. Että. Mulla jäi mieleen toi peli ja meillä pelin kesken joutui nuori lähtemään pois, hänelle kyyti lähti ja se peli oli siinä vaiheessa, kun pelattiin porukalla ja nuorilla mukana, niin hyvinkin semmoista keskustelevaa ja oli se myös nuoren pois lähtemisen jälkeen siitä, mutta niin, siinä oli jotenkin se pointti mukana koko ajan siinä pelissä silloin, kun oli nuori paikalla. Ja ehkä semmoinen niin kuin vinkki itselle ja ehkä meille kaikille myös se, että jos sitä peliä kokeilee niin kuin työntekijäporukalla, niin se ei välttämättä toimi ollenkaan niin mielekkäänä se peli, että siitä ei sitä pointtia löyä, vaan se on ehkä, siinä on vaara mennä semmoiseksi, että kokeillaan vaan peliä ja kokeiltu ja yrittää kokeilla joskus toista uudestaan, mutta niin, mut mun mielestä se ero oli kyllä tosi iso siinä, kun nuori lähti pois pelistä, se jotenkin tuli niin selkeästi esille, että mutta niin, pelille plussaa paljon, hieno peli ja hyvä peli ja mielenkiintoinen peli, hyviä kysymyksiä oli paljon siinä pelissä, että niihin oli myös kiva vastata ihan silleen niin kuin itse haluaa vastata, olimme sitten työntekijä tai oma itteni tai mikä tahansa siinä, niin mielenkiintoisia kysymyksiä oli kyllä.
Joo, mä en valitettavasti ollut mukana pelaamassa, mutta tästä päivästä jotenkin huomaan, että ajatukset toisaalta pyörii siinä lapsessa ja arjessa ja miltä se näyttäytyy se laitos lapsen silmin. Ja sitten taas toisaalta niin kuin kehittämisen näkökulmasta, valtakunnallisesta näkökulmasta jäi hyvin mieleen se, että kuinka paljon hyvää kehittämistyötä teillä on täällä suunnalla. Se oli mulla tiedossa, mutta oli taas kiva kuulla, mitä kaikkea on meneillään, että semmoiset asiat päällimmäisenä. Kiitos tästä päivästä. Kiitos. Sitten seuraava pöytä. Oliko täällä vapaaehtoisia kommentoijia? Joo, siis mun mielestä tässä päivässä kaikkein siisteintä oli, että täällä oli kokemusasiantuntijoita paikalla. Kiitos siitä teille. Ja toinen mitä, niin sain ainakin vinkkiä omaohjaajatyöskentelyyn, että on semmoinen pieni pulma siinä, niin ehkä päästään eteenpäin. Kiitos. Sen verran voisin sanoa, että mä jotenkin tuosta Lappeenrannan, mitä te olette tehnyt tuon terapeuttisen laitoskasvatuksen mallinnuksesta, niin sitä jäin miettimään, että mitähän sitä saisi hyödynnettyä tuonne meidän omaan yksikköön. Kiitos, se oli tosi hieno juttu. Kiitos. No sitten täällä pöydässä, olisiko vapaaehtoisia, kuka haluaa kommentoida? Joo, päivä on ollut taas tosi, tosi avartava ja opettavainen. Ehkä vähän pitkä minulle. Mutta toi peli on niinku ollut ehkä se kaikista niinku mielekkäin kokemus tänään. Tai minä olen itse asiassa kerran aikaisemminkin sitä pelannut, joten nyt olen ihan katsojana. Niin minusta olisi tosi hyvä idea, että sitä lähdettäisiin tuolla laitoksissa just lasten kanssa pelaamaan, mutta myöskin niiden huostaanotettujen vanhempien kanssa. Että aikuiset ja sitten ihan tietysti vaikka ohjaajienkin kesken, että vähän ohjaajat ja näkisi sitä niin kuin vanhempien, mitä ne tietää ja mitä lapset tietää. Ja vaikka sitten niitä 7-vuotiaita ja sitten vaikka 16-vuotiaita pelasi keskenään. Että ja just sitä, että sitä peliä voi soveltaa aika paljon. Niin just olisi tosi tärkeää, että ohjaajat näkisi, mitä lapset ja tai vanhemmat tietää ja kokee tietävänsä. Kiitos. Entäs täällä takapöydässä? Olisiko halukkaita puheenvuoronpitäjiä? Okei. Mut hei, kiitos teille paljon näistä kommenteista. Ja ajattelin vielä tässä lopussa kysyä, että kuinka moni aikoo kokeilla tätä niissä omissa yhteisöissä? Kättä pystyy. Oikein hyvä. Hienoa. Joo, me ollaan sitten pyydetty tonne niitä kommentteja. Jos tulee vielä jotain mieleen, niin laittakaa lähtiessänne. Otetaan kuva sitten ja laitetaan vaikka jakoon, mitä sinne tuli, kun laitetaan teille muutenkin tästä sitten sähköpostia. Pyydetään vähän palautetta ja laitetaan linkki, missä kaikki tämän päivän materiaali on. Ja muuten, onko kellään vielä mitään kysyttävää? Ei. Muuten varmaan sitten lausutaan tässä oikein paljon kiitoksia meidän kaikkien puolesta ja kiitos osallistujille, kiitos puheenvuoron pitäjille ja toivotan teille kaikille hyvää kotimatkaa.